että... Antaa tulla. Mä haluan tappaa nyt sut. Noni. Siitä se kuoli. Mennes nyt. Mitä? Ja mitä te voitte hävitä muijalle? Tommoset isot... En mä tiedä, ei niin vahvat zombit sitten. Isot ei vahvat zombit. Pitääks mun mennä tappaa noit vol... Ei, sen piti olla kuollut. Kai. No, mennään nyt tappaa ne. Niin, mä lähetän teijät helkuttiin. Olisiko täällä jotain? Ei oo. Miksi mä katon aina vessan pöntöstä jotain randomia? Ärsyttävää. Zombi. Kuole. Miks toi tulee puukolla? Morast kylkee. Otetaan toi. Saadaan tappaa. Oisko? Täällä on vähän kaikkea randomia. What's in here? No, nauloja tietenkin. Mitäs täällä on? Vedetään kännit. Tää kyllä kävelee hienosti kännissä. Pitää mennä portaat ylös. Menee tosta nyt. Menis nyt. Kolmas kerta toden sana. Tää menee suoraan. No pakatkaa nyt. Tulkaa nyt. Mä lopetan tähän näin tän. Minkä jakson. Joo, turpakin. Mä haluan näyttää teille yhden jutun. Kattokaa nyt. Kattokaa sitä kättä.
Se menee ton sisään. Hei, hyvin järkevää. Mä voin kaivaa sun nenää tosta noin. Räkää pois. Joo. Et se olisin. Joo. Nähdään kohta. Hei, dope.